Me ollaan Rukalla ja tänään me jaetaan ilmaisia jolloksia. Oi. Me tuotiin teille pieni yllätys. Laatikollinen jolloksia. Näyttää siltä, että energia voi olla vähän tarpeen, joten nää toimii tähänkin. Katsotaan maistuuko näillekin kavereille jollokset. Vois sä miten menee? Jengi näyttää vähän väsyneen täällä. Mä ajattelin, että tarvitteeko vähän energiaa teidän päivään? Joo, kiitos. Natsaamis. Ihan hyvältä, ei liian makea. Hei, anteeksi herrat, haluaisitteko te meillä olisi jolloksia? Hei, sori. Tarvitteko te... Mä en tiedä puhuuko ne suomea. Nyt tulee meidän vika uhrikasta ja meidän vika boksi. Ihmisille on kyllä maistunut nää ja en ihmettele yhtään olla sen verran väsyneitä silmiä. Moi. Me tultiin jakaa teille jolloksia, koska kuulemma täällä on paljon väsynyttä porukkaa. Oh my god! Lisää energiaa. Kato mitä me saatiin. Oh my god! Mitä nää on? Niissä on paljon elektrolyyttejä ja kaikki hyviä suolaimilla jaksaa. Ja noissakin itse asiassa noissa on vielä kofeiinia. Okei, no Joten tää pitäisi tulee jaksaa. tarpeeseen. Kyllä. Joo. Hei, kiitos paljon. Ei mitään. Mukavaa jatkoa. Moi! Moi!